Moi Kati. Moi! Sä oot tullut ikään kuin minilomalta. Kyllä, oli tosi piristävää. Käytiin Tukholmassa viikonloppuna. Voi että, mitä kuuluu Tukholmaan? No, siellä oli ihan mielettömän hyvä sää, siis ihan kevät. Et siellä oli terassit jo auki ja ihmiset istu siellä ja kukkakaupat oli kävelykaduilla levitelty oikein ihanasti kukkia sinne ja oli tosi paljon värejä ja ihmiset oli iloisia. No mitä, puhuitko ruotsia vai englantia? Kyllä mä pari kertaa yritin ruotsiakin puhua, ihan sellaisia takko-hei-tyyppisiä heittoja, mutta kyllä se englannin puolelle siinä vaiheessa menee, jos niinku kysyy tietä tai muuta. Niin, että olit ihan turisti. Ihan turrena liikenteessä. Joo. No mitä siellä kannattaa nykyään nähdä Tukholmassa? Kyllähän se ABBA-museo on varmasti se semmoinen niinku must-juttu. Niin kuin, että se on ihan mieletön, että se on semmoinen oikein, niin kuin, että siellä pääsee itsekin kokeilemaan kaikenlaista ja se on tosi hieno. Ja nyt tietysti tähän ajankohtaan nähden, niin toi oli ihan mieletön toi kevätaurinko, että ihan sellainen hengailu. Östermalmilla me käveltiin paljon kävelykadulla ja muuta. Ja sittenhän se on, kun sinne menee, niin pitää niitä kruunuja vaihtaa. Niin ihan kuin olisi jossain kauempanakin ollut, kun oli, vaihdettiin rahat ihan ja kruunuja. Niin, kun nykyään euroja vaan joka paikassa. Kyllä. No voi vitsi, ihanaa kun oli kiva loma, Joo. nyt vasta kesää odotellessa. No just näin, ja sitten kyllä mä toin legendaarisia näitä lakukarkkiakin teille tuliaisiksi, että suut makiaksi!